Se on niin tyhmän näköinen, se on Oulun näköinen. Sit se puhuu vitusti. Apuna paljon lain. Milloin sä palaat sen Soneron telta? Niin jo. Sen telta. Ai niin jo. En mä saa, mä takaisin. Et sä muistanut mua. No en mä totakaan muista, että sä muistat. Vitu mou hei. Kyllä mä muistan. Miten tuli yhtiä mennä Soneron teille? Mitä? Nääks mikä leffa? Ei, mä mietin, että sulla oli jotain. Mä mietin sitä eilen illalla. Ai mietit? Joo. Häh? Maksilla onko Soneron teltta? Ja isä sanoi mökin, että on tuossa Soneron teltta, sitten voi laittaa siihen. Ai niin, se on Maksilla. Se sikainen vento juuri. Teltta on aika huono. Joo. Niin se laittoi sen paska. Ei se on paska, se on ihan ei. Miksi se on huono? Se on jotenkin... Siinä on semmonen... Se läppä mikä tulee sitä. Joo, Ovelle. joo. Siinä on vittuun paska riukulet menee tällä tavalla näin. Niin... Se on